Paikalla Rokin päävalmentaja Juha Juujärvi ja Kiekkovantaan päävalmentaja Simo Mälkiä. Tänään tasainen kiekkokamppailu päättyi sitten lopulta Kiekkovantaan 4-2 voitto. Aloitetaan pelin purkaminen Rokin päävalmentaja Juha Juujärven miettelä. No erittäin vauhikas otteluhan tämä oli. Että meiltä hyvä lähtöpeli. Näki, että oltiin hyvin valmistautuja ja että oli nälkäisiä. Vanta otti sitten niin kuin kahden jäähyn myötä otteen ja oli parempi siinä erään lopussa ja haki kyllä niin kuin hyvin tasoitusta siihen ja toinen erä oli kauttaalta kotijoukkoja. Vaikka päästiin johtoon, siinä oli muutama hyvä vaihto meillä siihen kärkeen, mutta Vantaa vei sitä erän loppua. Vähän huono tuurikin tietysti oli, että sinänsä ansaittuja maaleja, mutta se väärä vaihto, niin meillä oli hyvä YV-hyökkäys ja siitä ryssittiin se YV-hyökkäys, otettiin väärä vaihto ja kaveri rokotti siitä ja teki voittomaali ylivoimalla, että niin kuin näin jos karikoja sanoin, niin YV-maalin verran oltiin tänään huonompia, että loistavaa AV-pelaamista meiltä. Liikaa otettiin jäähyä, se on ihan selvä asia. Ja hyvä kolmas erä, että puolustuspelitiiveyttä ollaan pyritty parantamaan ja Vantaa-tasoinen joukkue, niin se antaa siihen kyllä tosi kova haaste, että hyvin liikkuvia hyökkääjiä ja muutenkin viisikkona pelaa hyvin. Että kovin Vantaa, mitä vastaan ikinä itse täällä niin vierailijana ollut niin KK kuin Legin aikana, nyt Rokin aikana, että yliopistossa paras kotijoukkue tähän mennessä, mitä on koskaan Vantaalla nähnyt ja varmaan hyvä kevät tulossa heille, mutta ylpeä jätkistä, että kyllä pisti kaikki likoon ja ei olisi ollut vääryys, vaikka olisi tasoittu tuohon loppuun, että niin kuin pelin kokonaiskuvaa ajatellen, että tappio vituttaa, mutta tietysti niin kuin tyyli, millä taisteltiin, niin se oli erittäin hyvä. Onnittelut kotijoukkoille. Ja seuraavana päästään sitten ääneen Kiekko Vantaan päävalmentaja Simo Mälkiä. No ensinnäkin pitää sanoa, että oli hyvä vierailija kyllä myös, että tämä menee nyt puoli ja toisi ihan kehumiseksi, mutta oli kova tempo, kova kamppailupeli ja olisi meillä siinä kahteen eka erää ollut niin kuin paikat kyllä tehdä useampikin maali kuin toi kolme, mutta sitten mikä niin kuin eniten lämmittää mieltä toi kolmannen erä taistelu, että tosi kurinalaista puolustamista, loistavaa puolustustaistelua, 5-3 alivoima, 5-4 alivoimaa, 6-5 alivoimaa, loistavaa kropan likoon laittamista ja hienoa puolustamista sillä niin kuin ansaittiin tänään sitten se voitto sillä lopun taistelulla. Hyvät pisteet, tärkeät pisteet meille kolmannesta sijasta kamppaillaan, kynsi ja hampa. Tähän on hyvä päättää tämä lehdistötilaisuus. Kiitoksia molemmille päävalmentajille ja molemmille joukkueille oikein paljon tsemppiä tuleviin koitoksiin. Kiitos. Ja Mestis jatkuu. Fan City lähti huomenna. Roki vierailee Espoo Unitedin vieraana ja Kiekko Vantaan kausi jatkuu ensi keskiviikkona Sapkon vieraana. Ja nämä pelit kaikki Fan Cityltä. Hyppätkää mukaan.